Kun mä puhun vaikka pari sekkaa sen tunnarin päälle, niin on fine, mutta jos mä puhun ennen sitä, niin sit mä jätän sinne tyhjää. Niin, sit sä edät tyhjää. Ja sit se on vaan hiljaisuut radiossa. Niin, jos on 30 sekkaa hiljaisuutta, niin sitten rupeaa hälytys soimaan kytkentäkeskuksessa. Sitten ne ehkä saattaa vähän hätääntyä ja laittaa seinät sisään. Joo, siis tosiasia on se, että mä en tainnut sanaakaan. Mitä mä sanoin? Mitä sä sanoit äsken? Okay. Liikaa nappeja ja kaikkea, mutta sen verran mä täysin, että nämä oli niinku vieraat ja tuot tuli uutiset ja insertit. Joo. Ja sitten iski sellainen niinku paniikki, että kai me voidaan harjoitella tää vielä kerran. Ei, tää on ainut kerta. Tää on ainut kerta. Joo, tää on ainut kerta. Mä en lomalle. Okei, sit seuraava mennään niinku livenä suoraan. Apua, okei. Mä oon niin kusessa. Mun nimi on Arman Alisad ja olen tämän aluksen kapteeni seuraavan tunnin ajan.